Tässä tietoisku Mikki-hiiri piirroshahmosta. Mikki-hiiri on Walt Disneyn ja UBI Worksin yhdessä luoma piirroshahmo, joka on yksi Disneyn keulakuvista. Walt Disneyn ensimmäinen versio Mikki-hiirestä muistutti liikaa kilpailevan Universal-yhtiön oskukania, joten tekijänoikeuksien vuoksi hän joutuu suunnittelemaan hahmon uudelleen. Walt Disney otti paljon vaikutteita Charlie Chaplinista luodessaan Mikki-hiirtä. Aluksi Mikin nimeksi piti tulla Mortimer, mutta Disneyn vaimo piti sitä epäsopivana hiirellä. Myöhemmin Mortimerista tuli Mikin kilpakosia. Alkuperäisen Mikki-hiiren ensiesiintyminen oli 18. marraskuuta 1928 Höyrylaiva Ville -piirroselokuvassa. Ensimmäisissä piirrosanimaatioissa Mikki esitettiin ilkikurisena ja kujeilevana pahantekijänä. Myöhemmin Mikin hahmosta muovautuu herrasmiesmäinen arjen sankari. Walt Disney toimi itse Mikin falsettiäänellä lähes 20 vuotta. Disneyn animaattori Fred Moore teki 1930-luvun lopussa Mikki-hiiren ulkonäköön muutoksia, minkälaisena tunnemme hahmon tänä päivänä. Mikki-hiirellä on oma tähti Hollywoodin Walk of Famessa. Walt Disney sai erikoisoskarin 1932 Mikki-hiiren luomisesta.